Se on Tapio T. Terve, moro hei. Mä oon Malmin lentokentällä Helsingissä, Malmi-nimisessä kaupunginosassa. Tähän aikaan mun pitäisi olla matkalla Kokkolaan ja sitä kautta Kälviälle. Huomenna olisi arvon kuntoajot. Löin ilmoittautumisen sisään, mutta erinäistä syistä homma peruuntui. Viikko takaperin peruuntui eräs toinenkin sovittu pyöräilyaktiviteetti erinäisistä syistä. Sellaista vähän, sanotaan, pyöräilyyn liittyvien pettymysten käsittelyä ilmassa. Sellaiset fiilikset. No mutta paras tapa käsitellä fiiliksiä on lähteä ajelemaan Raleiki Jobb soittemelko maanteen kilpapyörällä asfaltille silloin kun sellainen fiilis on. Täällä on mukavat puitteet. Kenttä on suljettu lentotoiminnalta. Isä on tänne joskus laskuvarjolla hypännyt ja veli laskeutunut kuumailmapallon kyytissä kuulemma hyvin vauhdikkaassa tuulessa. Minä tuun sitten ajelemaan pyörällä. Muuta liikennettä aika vähän, kun täällä ei mitään Amerikan autoja tai muuta vastaavaa oo. Kentän kiitotiet vapaana tällaiselle kaksipyöräiselle. Vähän jotenkin alavirreinen fiilis. Kunto on kohillaan. Kävin eilen uimassa. 1000 metrin uinti. Se taittuu aika tuosta vaan. Jaloissa ja käsissä on potkua. 12 kilsan juoksukin taittui tuossa kesälomalla. Siinä itse asiassa ainut juoksu tälle vuodelle, mitä olen harrastanut. Jostakin pitää nyt vähän saada vauhtia tähän pyöräilyhommaan. Vaikka kunto on kohillaan, niin ei oikein sanotaan ole semmoista fiilistä, mitään huippusuorituksia lähteä tekemään. Se on oikeastaan varmaan hyväkin fiilis. On semmoista aika tavallista elämää. Arkea sanoisin. Mihin on oikeastaan kovin motivaatio, niin pitää semmonen saavutettu kuntotaso yllä. Sehän vaatii sen, että ottaa fillarinsa ja lähtee ajamaan. Tämmöisillä parin minuutin alkupuheilla tervetuloa kyytiin. Siitä uutta suoritusta käyntiin. Tässä olisi tarkoitus 2 tuntia nyt hinkailla rinkiä ympäri. Avoin alue. Hyvät puitteet tuulelle. Mäkiä ei nimeksikään. Oli ihan mukava lämmittely hiekkateitä pitkin tänne. Jaloissa on semmonen sopiva meno jo päällä. Voisitte saman tien tässä tasaisella kiitotiellä heittää isompaa vaihdetta edestä ja pykälä numero 3 tuolta takaa. Ketjulinja on optimaalinen ja vaihde sopivan raskas tämmösen 24 mukavalla katenssilla. Saavutamme kiitotien pään ja veivaamme ympäri. Ihmekkäs kulukikin niin hyvin tähän edelliseen suuntaan. Nyt saa pistää vastasen. Alaotteelta vähän aerobi ajoasentoja kadessi 80, niin eiköhän se sillä Tapio T:n tempot lähe. Olisiko mulle siinä hei väliä? Mä tuun tästä, väistäkäs vähän. Kiitti. Kaiken kanssa huvittelukeskus. Lapsiperheet ja kilpapyöräilijät ja hanhet. Aika hyvin kyllä tuuli menee tässä etelä-pohjoissuunnassa. Etelästä puhaltelee. Tässä se nyt tiedostaa vielä voimakkaammin tämä myötätuulen merkityksen. Kun
tulee täältä etelän suunnalta itse pohjoiseen päin. Vedettyä yhden kiitotien mitan tonne vastaseen. Mutta tiedättekö ystävätkö, mulla on tässä vuosien kaikenlaisten grävelöintien sun muiden jälkeen tulee semmonen fiilis, että mä haluaisin panostaa tähän maantiepyöräilytyyppiseen ajamiseen. Sitä mä nyt ei ihan tiedä, tuleeko minusta semmoista tiiviissä parijonossa hyvässä peesissä ajavaa lenkkeilijää sillä tavalla, miten porukka-ajajat on totuttu näkemään, mutta ehkä enempi fiiliksenä sitä asfalttia alle ja vauhtia tuonne 25 paremmalle puolen. Näillä ajatuksin mä lähdin tähän loppukesään liikkeelle ja hetikä piti Kälviältä lähteä vähän vauhtia hakkeen vuosien jälkeen. Peruutus tuli. Did not start. Oh no. Mutta ei pelekua. En ole vielä wattimittaria hommaamassa nähdäkseni, kuinka monta wattia tehokkaammin mennään tätä aeromasta asennosta etelätuulta päin. Tulee 5 kilsaa täyteen tätä kenttälenkkiä. Saavutan tuon eteläisen pisteen. Huiput ajettua, niin heti tuossa alkukesästä on paljon puhuttu 400 ja revettiä ja omaa toimista yöpirkkaa siihen päälle. Tuli se fiilis, että mitä mä haluan nyt alkaa tekemään. Takki oli hyvällä tavalla tyhjä. Mutta pientä hiljaiseloa mä tässä olen viettänyt nyt tämmösten randonneur-tyyppisten suunnitelmien suhteen ja ajatellaan, että se on ihan hyvä välissä. Ihan keskittyä peruskunnon hoitamiseen ja arjen elämiseen. Nyt tässä ei ole sitten tullut jokigravelille laitettua päivämäärää tälle vuodelle. Tämä konsepti on vähän uudistumassa. Nyt kun tässä fiilikset, mitä alan tekemään, on itsellä vähän elellyt suuntaan ja toiseen. Mutta kun meillä on tämä pyöräilyseuran retkijaosto-niminen, mikäs tämä nyt on, retkijaosto, kaveriporukka. Olemme vähän tässä järjestämisvastuuta jakaneet ja 21.9. sunnuntai 2025 Jarno on luvannut järjestää ideoimani järjestyksessään ensimmäisen retkijaoston kuntoajon. Katsotaan mitä tästä konseptiuudistuksesta seuraa, tuleeko perinne. Muutos voi olla hyväkin asia. Hanhet ovat tämän päädyn miinoittaneet siinä määrin, että lokasoista ei liene haittaa. Pelkkää hikeä pestävänä pyöräilypadasta pois tämän lenkin jälkeen. Ja mitä pettymykseen fiiliksistä tuossa puhelin aikaisemmin. Pettymykset kaikenlaiset elämän eri konteksteissa, ne on vaan osa elämää. Niille ei oikein mitään maha. Terveellisintä lienee silloin olla pottuutunut ja keljuuntunut niin kuin pieni orava, kuten sanonta kuuluu. Käsitellä jollakin sopivalla tavalla ne fiiliksensä ja sitten kun sieltä tuntuu, niin oravankin on hyvä taas lähteä takaisin liikenteeseen. Parasta mitä mulla voi nyt olla pyöräilyelämässä on tämä eteläsuomalaisen urbaanin luonnon aikaansaama spontaani intervallitreeni. 1.3 myötäiseen, 1.3 vastaiseen.
4.5. Ei mun jalloilla myötä tuulessakaan kauan tuommoista pidetään yllä. Se tarvitsisi kovemmat jalat, kevyempi fillari ja sitä ilmansuojaa vähän ympärille. Hyvä peesi ja vetovuoret. Bannaaneja mulla ei tänään oo, kun ne vähän tursuilla korvista pihalle. Sellaista on elämä. Pieni tauko paikalla. Se ei oo terästetty. Ihan raakana vedän. Siitä on näkyvyyttä semmonen 2 kilsaa eteenpäin kameran osoittamaan suuntaan. Kolme 8, 40, 45, 46, 47, 48, 49 ja 50,2. Tuntia. Puoli tuntia, sitten tulee 2 tuntia täyteen. Se on hyvä tälle päivälle. Hyvää ajoa tänään. Olen tyytyväinen päivän tekemiseen. Vire ehkä jokseenkin hakuisessa. Kyllä se löytyy vielä. Joskus on taas aika lähteä vetämään pitkään. Ne kyllä Brevetin 4. osa, jos 200 miettikö. Tulee 5 siirtymät täältä ja 40 lenkki tässä nyt vähintään. 22 minuuttia siitä tulee täyteen 2 tuntia. Ja nyt vielä tämän päivän ajoille tämmönen finaalitavoite. Ennen kuin 2 tuntia on täynnä, mä haluan olla tuolla kentän eteläpääjyssä. Aikaa hoitaa se minuuttia 42 sekuntia. Let's go! Joo. Mulla on jo mones kerrat vedottu. Et mulla tulee justiin 2 tuntia täyteen. Mä lopetan siihen. Viimeinen spurtti. Joo. Let's go! Viimeiselle spurtillehan mua kehotti ja 10 sekuntia aikaa kerätä tuonne päätyyn. Ei, jäi tavoitteestani. Hihi. Tuossa kohti 2 tuntia täynnä. 22,27 keskinopeus. Matkaa 44 ja 540 metriä. Kello pyöri tasan 2 tuntia, sisältää pienet omatoimihuoltotauot. Eli tämän hetken lämpötila 25 astetta. Ralehkila asfaltille. Tällaisia sessioita vetämällä luulen, että pieni alavire selätetään. Jalloin se tuntuu ihan hyvältä. Ei kolota missään, kunto lienee kohdillaan. Joten ei tässä mitään hätääkään varmaan ole. Hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua, että sinä olet tämän pyöräilyaiheisen videon tekelleen kahtunut. Iloa ja rauhaa sun päivästä, kun varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheesta joutuu juuri merkeisiin. Kiitos kun olit mukana. Heippa! The Raleigh, Nottingham, England. Tähän vielä
loppuun pienet sanat siitä, että 23.7.25 tuli 24 vuotta siitä, kun tämä pyörä ostettiin. Tai voisi oikeastaan sanoa, että 24 vuotta tämän rungon omistajana, koska niin monta komponenttia sitten niiden päivien vaihdettu. Sitä myötä, kun on tullut kilometriä mittariin ja pyörän kustomointi-ideoita. Alle vuosi, sitten on 4. vuosisata täynnä.